No niin, soittelin tuonne Oulun pari systeemiin ja ei vastannut toiseen puhelimeen. Meni vaan häly ääniä ja sitten jo toisella puhelimella oli 2 ja se sanoi, että 20 minuuttia menee ja yhteishintaan tuossa olikin jo 12,90 kertaa 2 ja se on 25,80 ja tuossa on 20 seteliä 6 euroa päälle. Niin ainakin pitäisi olla niitä riittävästi sillä, että jos ne haluaa sen 20 settiä ottaa takaisin niin ihan huippua ja mä lähden nyt katselemaan, että millä sinne lähti niinku 20 minuutin sisään pääsemään ja katselin sitä, voisiko se jotain ruokahommia ja toimiiko niillä ovet ja kassapäät. No nyt ei oo ongelma, kun massia päällä. Mutta se voi olla se ovihomma, että kerran rakennus sen ympäri, nyt mä tiedän sen. Mä menen etuovesta sisään sitä niinku väärältä puolelta, koska se kyltti on vuotu kuitenkin niillä jo aikaisemmin kiinni, että kerran rakennus ja näin. Niin päästäänpä kokkelemaan, miten tällä keinoa rakentuu tämä seuraava tulevaan. Elikkä pizza-hankintaan lähdetään kokkeilemaan. No niin, katsotaanpa. Moro! No niin, nyt on skuutti alla, on tämmönen pikkuinen peli. Katsotaanpa, että tuo nuin Maikkuvan nesteellä pitäisi olla kohta 7 minuutin päästä. 7 minuutin päästä. Pizzaa. Moi moi! No niin, ei pitäisi olla vielä alkaa mikään kiire, niin tuolta ovesta ennen aikaisemmin päässyt, niin ajattelin, että tulee tähän pääoveetta ja vielä Innova-parkkiin, niin lähtääpä kattelee, että lähtisi sitä pizzaa liikkeelle. Täällä oottelee, niin tähän saa noita tormaattoripesuja ja aika minkälaisia ääniefektiä, valoefektipesut löytyy. Niin siellä tulee kohta autoa pihalle ja tämmöstä on täällä ulospäin, niin nurmikot viertää ja taksikuskikin on iloinen, että sai se jonkun reppana lähtevä siihen kyytiin, mikä on menossa johonkin muualle kuin suviseuroihin. Sieltä tuli mulovon pihalle, lui kiittelee, mahtavaa. Ja sitä kuule naamamia ootella, niin asiakasnumero 0, niin kohta on tulee mitä lähtee syömään ja näin. Hyvässä turvassa tuossa invapaikalla tuo skuutteri.